Te olette miettinyt, missä olen ollut kuukauden ajan. Niin mä olen hakenut inspiraatio läheltä ja kaukaa, kavereilta ja netistä. Ja mihin mä päädyin, mihin videoideaan. Parkour. Let's go. Ai. Olipa se korkea tiputus. Mut se ei haittaa, kun me ollaan nyt täällä Parkour Warriorissa. Päästään pelaa parkouria. Täällä näkyy nämä kaikki. Kuinka nopeasti nämä on vetänyt kaikkein nopeimmat tämän kentän. Mutta mikä toi on? Miksi tossa on tilausnappi? Me pois äkkiä tilausnappi. Mä pistän sut vielä kiusallisempaa paikkaa, kun mä pääsen niin pitkälle. Puhutaan susta myöhemmin. Anyway. Tämä on ihan normaali parkouria. Toivottavasti kukaan ei huomioi mun pistetilannetta tai aikaa, kun katsoo tätä videoa. Siis parkouri on yksinkertaisesti vaan hyppiä palikolta toiselle. Todennäköisesti tällaisia reikiä yli. Ja olla tippumatta. Se on simppeli simppeli selitys ehkä tälle pelimuodolle. Ja sitten täällä on jostain syystä tällaisia palikoita, jotka muuttuu. Mä en tiedä miksi ne on lisännyt tällaisia tänne. Ne ei oo hirveän hauskoja. Sitten mä voisin tehdä joko tylsällä tavalla tai sitten tälleen hauskalla. Oikeesti hypin. Sitten tää menee tälleen. Joo, siis kesä tulossa. Josta kivaa puuhaa odota. Mä yritän kesän aikana tehdä ainakin enemmän videot, mitä mä oon muutamaa kuukauteen tehnyt. Jos ette ikinä kattoo mun muita videoita. En tiedä miksi sä tekisit niin. Siellä on epäonnistunut hardcore-sarja. Voinko mä oppia hyppimään? Oota, mä teen vielä sen. Mä näytän. Oota, tää on nyt se kerta. Ei. Tää on se kerta. Ei ookaan. Mä lopetan tämän lupauksen tekemisen, mut musta tuntuu, että mä sanoin jo 3 kertaa, että mä aion tehdä kesän aikana. Yritän tehdä enemmän videoita. Ja syynä on se, että menen taas kesän jälkeen opiskelemaan ja mulla ei aikaa sen jälkeen tehdä näitä videoita. Ehkä viikonloppuisin, mutta näitä tulee aika vähän siihen aikaan. Joo, mä oon jo kuluttanut melkein minuutin enemmän aikaa tätä yhtä kenttää vetäessä kuin koko karttaa vetäessä. Okei. Nää on siis vapaaehtoisia näitä pelejä, mihin sä voit yrittää hengätä ja yrittää vetää jotenkin siististi.
Niinku Merti. Okei. Ja nyt täällä ei aamusta ei lähde mitään. Mikään ei lähde aamusta näköjään. Mä lopetan näin. Mä en ajatellut, että mä oon noin huono. Näin. Simppeliä. Simppeliä helpottaa tällainen jäätelökenttä. Mä olisin ihan huvikseen lisätä tähän videoon noita edellisiäkin yllätyksiä. Joo, kesän aikana kannattaa odottaa multa enemmän. Meillä tätä ei osaa nähdä. Mä teen joko suomeksi tai englanniksi. Molemmat käy aina mulle. Ei mua sinänsä kiinnosta. Okei, tää on tää. Okei, mä sanon nää on ärsyttäviä. Tää on rytmi. Hetkonen, nää poistaa tosta yhden. Nyt täällä on vaan yksi valinta. Aa. Nyt mä selvitin. Okei. Mä ratkaisin päästetään se arvotukseen. Jos vaan ajottaisin nää paremmin. Paitsi et mä muista kuinka kaukana noin. Okei, mä vihaan rytmipelejä tän jälkeen. Mä kulutaan tohon seuraavat 3 minuuttia. 3 vuotta yrittääkseen tulta vetää. Tässä on tällainen. Hop. Hop. Tää on helppo nyt. Noin. Sitten on rikkinäisiä laseja. Tää mennään leijistä. Mä en tiedä, onko tää opettavainen video vai mitä. Tää konsepti on jo aika outo. Kuka tää pitäisi olla? Ja näin. Näin me selvitettiin, että mä osaan parkouraa. Mut joo. Mä yritän päästä tänne vielä. Tää loppuun. Mä ajattelin, että se menisi ykköseltä. Ei mene ykköselle. Okei, mä teen tässä surulliset. Jos tykkäsitte tästä videosta, niin tilatkaa kanava. Tykätkää videosta. Ja kaikkea muuta, mitä tubettajat yleensä sanoo. Mä en jaksa näitä tehdä. Tää oli ehkä ensimmäinen ja viimeinen kerta, kun mä sanon näin. Tää oli vaan tällainen pieni parkour-tuokio. Kautta tää aurinkoakin. Tää on hyvä kulma lopettaa, niin moikka!